esittelyssä Finmaster 62DC. Runko tosiaan 2012, moottori siihen on vaihdettu 2017 vuosimalliseen Yamaha F150. Ja olisiko siinä joku 380 tuntia tällä hetkellä. Löytyy tämmönen tosi kätevä satamapeite. Et menisiköhän siihen joku, no alle 2 minuuttia menee laittaa se tohon. Ja siinä on tommonen tukitanko, mikä sitten sen kiristää tosta keskeltä. No niin, jatketaanpa vaikka nyt näistä säilytystiloista, kun tuntuu, että ne on näissä veneissä aika tärkeimmästä päästä. No, aloitetaan vaikka tästä kaikista isoimmasta. Tässä on tämmönen, mitä sanois, reilu 2,5 metriä pitkä, tosi iso säilytystila, missä löytyy tuolle pöydälle tommoset remmit. Sit siellä mulla on sekalaista veneilytarviketta ja kirvestä. Ja tää kaikki nää sisäkoppitilat on niinku yhtenäisiä. Et tos mulla on noin auringonotto-tyynyt, mitkä saa tähän, että tähän saa otettua semmoisen makoilutilaa. Niin tässä on levy, minkä sisältä pääsee katsoa pilssiä. Tuolla on sähkötarvikkeet ja kaikkea sekaisin. Ja sit se tosiaan jatkuu se sama tila tänne. Niin tässä on esimerkiksi coolerille hyvä paikka, kun tuossa on toi tupakan sytytin porttikin tossa valmiina. Ja sit mulla on täällä takana sekalaisia köysiä, suppiloa ja tämmöiset hyvät säilytystilat köysille ja ankkureille ja kaikelle. Sitten tosiaan tässä on tää kraana näin, ja sitten täällä on kraanalle vesisäiliö, mikä on, tää on vähän vaikea täyttää, mutta mä itse tossa, tai meillä on vesipiste, niin on täyttänyt letkulla, etten oo ottanut tuota säiliöä tuolta veke. Mut sit siinä edessä on kans pikkasen säilytystilaa lisää. Joo. Niin siinä on nyt noin takasäilytystilat. No niin, katsotaanpa toi etuhytti. Siinä on tosiaan tämmönen 2-osainen avausjuttu. Jos se haluaa pitää auki, niin sen saa tästä lukittua tälleen suht kätevästi tähän näin. Että toi ovi ei. Ja sitten tämänkin saa vielä tähän alas sen tuo tälleen lukittua. Että sit saa niinku tuo ove auki, jos haluaa nukkua tuo ovi auki. Mut joo, tosiaan tällainen koppi täällä. Täälläkin on hyvin säilytystilaa. Koko matkalla molemmilla puolilla tommoset kourut. Sitten tossa on juomateline. Avattavat ikkunat molemmilta puolilta. Ja sitten tosiaan tuossa on tommonen näppärä remmi, millä saa noin että keskipalan saa tehtyä kans makutilaksi. Mutta näin kun täällä on 2 tyynyn kanssa ja makaa, mä oon 185 pitkä, niin mun mittaiselle tää on just se niinku aika sopiva, että mahtuu ihan hyvin nukkuu. Niin me ollaan 2 tässä nukuttu, ne ei ole ollut hirveän tukalaa. Sitten tässä on tämmönen sisään ja ulospäin valittava aurinkokennolla toimiva tuuletin. Tämmönen LED-valo, ihan kätevä. Ja sitten täällä lattialla tosiaan on tää iso säilytystila. Mulla on ollut tossa semmosia Biltemasta ostettuja laatikoita, missä on ollut erilaista tavaraa, mitä liittyy veneilyyn. Ja ruokaa ja retkikamppeita. Niin se on kätevä sit, jos tässä nukkuu, niin ne jää tonne alle. Niin siinä voi pitää vaikka mitä. No niin. Nyt ollaan täällä merellä. Vielä tälleen lokakuussa tuli ihan kiva daycruiser-keli täällä. Mut joo, tästä näistä hallintalaitteista, niin tässä on tämmönen perusvaroitus, tai miksi noista nyt sanotaan kulkuvalo, punainen ja vihreä edessä, ja sitten se masto tuolla takana, että tossa on kytkin niille. Sähköinen pilssipumppu, sitten
nopeuden säädin tolle pyyhkiälle. Ja sitten tässä on tää perus Yamahan oma etähallintasetti. Sitten mä vaihoin tähän tänä vuonna tän Simradin Go 9 Lowrancen 3-in-1 tuolla peräpeltianturilla. Et se on semmonen tosi tehokas ja iso, hyvä, tarkka anturi. Et siinä on toi viistokaiku, downscanni ja sitten normaali kaiku. Ja sitten mulla on tässä koko Suomelle toi karttakortti. Et täällä on ihan kätevä. No nyt on vähän turha näyttää, kun ollaan paikalla, mutta tosiaan tää sidescanni löytyy, downscanni ja sitten tää normaali kaiku. Ja tänne pystyy luomaan näitä erilaisia custom-näyttöjä. Tässä on kanssa sitten toinen tupakan sytytinhalli tuolla säilytystilassa. Niin tässä on toinen noin. Ja sitten voitaisiin vielä katsoa. No, laitetaan tää päälle tästä, niin kuulette kuin hiljaa ääninen. Tää Yamaha F150 on. Siinä se ois. Ja sitten tässä on tää SeaStarin hydrauliohjaus. Tänä vuoden alussa mä se ilmasin, mutta on toiminut kyllä tosi hyvin ja ei oo yhtään klappia tässä ratissa. No, näytetäänpä nyt teille vielä, miten tää menee tässä liukuun ja miltä tää kuulostaa. Että on tosi kiva, kun itsellä on ollut matkanopeus semmonen noin 25-30 solmua, että semmonen suht reipas, että tää on hyvän kokoinen kone tähän runkoon, että menee ihan hetkessä liukuun ja ei kuluta ihan järjettömiä, mutta no, mä näytän teille. No niin, nyt ollaan liuussa ja vauhti on semmonen noin 50. Rimmataanpa vähän ylös. Eri karttakin vielä siihen. Nyt tosiaan tässä on tuo Yamaha Reliancen sarjan teräspotkuri. Tosi hyvä pito ja isommaskin kelissä ollaan vedetty ja kestää hyvin trimmausta ylös. Et nyt on tosiaan lokakuu ja toi pohja alkaa olla aika likainen, niin katsotaan miten tää kulkee, mutta paras on semmonen, että mennyt noin 80 itsellä, mutta nyt on pientä autoa tässä, niin tällä hetkellä se kulkee ton verran tosiaan tällä likaisella pohjalla, mutta matkavauhtikulutus on ollut itse asiassa 0,7-1,2, mitä on ajellut. No esimerkiksi vaikka kun ajettiin Kotkaa täältä Chipolta, että tosi siedettävä kulutus. Ja jos tarvitsee, niin menee oikeasti kovaakin. Sitten voitaisiin vielä tää ajokuomu tästä esitellä, että tosiaan se koostuu 4 osasta ja sitten se tulee täältä niinku penkin takaa tällä ja siinä on avittamassa semmoset 2 kaasupumppua. Eli tosiaan tässä on nyt toi peräosa, sitten toinen kylki ja siinä on vielä se toinen kylki ja sitten tää vaan nousee täältä tälle tosi kätevästi näin tähän ylös ja sitten tuolla on tosiaan noin kaasupumput, mitkä sitä helpottaa. Ja sit kun se haluu sinne takas, niin se on vaan, että painaa sen tänne, laittaa nämä kankaat tänne ja katsoo, ettei jää väliin vaan. Ja ei, suosittelen just aina, että ottaa noin irti noin kyljet ja perään, että ne ei hirveästi saa sellaista liian jyrkkiä taittuvuuksia, niin pysyy noin lasitkin ihan hyvässä kunnossa.
Joo. Vähän vaikea tälle yhdellä kädellä. Mutta tosiaan näin vaan. Et ei oo mitenkään ihan kauhea katastrofi, jos alkaa sataa, että nopeasti saa, eikä hirveän ärsyttävä toi kattopressu. Mutta siinä se nyt tois Finmaster 62 DC. Et kiitos kun katoit. Tämmönen tää on.